Huomenta kaikki. Onhan tollakin puhelimella jotain käyttöä, kun pystyy kuuntelemaan radioa ja kaikkia kivaa sen kautta. Metelivehkeistä. Perkele. Hyvä lumia siinä. Kuuluu kanavat, saatana. Aamun avausta tässä. Muuten ei tullut heille juotua paljon mitään. Ehkä ton verran, mitä tossa on jäljellä, niin tuli eilen istukseen nappailtua. Tässä on ihan juoppos, sentään saatana. Aatelkaa, mitä ajattelette loppupelissä. Ihan mitä vaan. Ei haittaa. Joo, kohta täytyy lähteä leikkaa lisää ruohoa. Sitä tuli eilen vähän ajeltua ja huolta ja takapihaa kohden. Joo. Näihin tunnelmiin täältä taas tähän.